hirveä hampaaton läski on maistamassa täällä Kiveskylän palvojan Lindströmin pihiviä. Pentti Matikainen ei aikoinaan suostunut ravintolassa syömään pihviä, kun se oli Lindströmin pihvi. Mutta niin olihanpas nyt paketti auki. No ihan ok tuoksu. Hyvin tällainen punertava pihvi on. Joo, siellä on munajuurta käytetty. No, kokeillaanpas. Maistaa. Mä hirveästi kyllä munajuuren makua. Irrota. Ihan hyväkin niin. Ehkä vähän tämmönen avistuksen jauhosempi tämä kuin normaali jauhin lihapihvi. No, ei tämä paha ole. Kyllä, tämä ihan tälleen välipalana en nautiskelee. Siihen kuitenkin pistää vähän tapasosmaustetta. Ihan hyvän, hyvin sopii mauttakin tähän. Ei tämä niin erikoista ole. Mä annan tälle 3/5. Hyvin tämmönen kuivakka. Jano tuli jo yhdestä ihmistä. Noin. Että ruoka ei olisi liian herveristä, niin otetaan pieni Vanta-perri. Koskitelkaa itsejänne. Se on morjes.